Niin, hyvät kuulijat, olen nyt hiihtänyt muutamia kilometrejä ja olen hiihtänyt aiemminkin elämässäni, joten uskon, että voin sanoa tästäkin aiheesta muutaman sanasen. Talvisessa luonnossa liikkuminen on mukavaa ja hauskaa, kunhan on vain oikeat välineet. Näinhän meille partiokaupat ja muut luetteloissaan ja mainoksissaan uskottelevat. Ja näin tietysti osittain onkin. Kyse onkin siitä, miten nuo oikeat välineet määritellään. Itselläni ei tälläkään hiihtolenkillä ole ylläni juurikaan 10 vuotta uudempia välineitä. Ainoastaan sellaiseni olevat monot ostin viime keväänä alennusmyynnistä eräästä vantaalaisesta retkeilytarvikemyymälästä. Ja ne olivatkin törkeän kalliit, mutta jalkineeksi ei tietenkään ole syytä ottaa mitään muuta kuin sellainen jalkine, tässä tapauksessa hiihtomono, joka sopii jalkaan. Muuten tulee rakkoja, hiertymiä ja pahimmassa tapauksessa joillekin siihen taipuvaisilla vaivasen luu. Muut välineeni ovat hyvinkin vanhaa perua. Sukset lienevät ainakin 16 vuotta vanhat. Sain nämä isältäni aikanaan. Fischer-merkkiset retkeilysukset, joissa on tuollainen suomupohja, joka toki hidastaa kulkemista, eli luisto ei ole niin hyvä, mutta pito sitäkin parempi. Ja pidolla on hiihtämisen mielekkyydessä hyvin suuri merkitys, sillä lipsua suksi on hiihtonautinnon pilaajista pahin. Näissä suksissa ei siis minkäänlaista voitelua tarvita, ja se onkin tällaisessa hiihtotyypissä, mitä itsekin tässä suoritan, tällaista niin sanottua sunnuntai- tai tavanomaista retkeilyhiihtoa, jota valtaosa meistä suomalaisista tekee. Tällaiset suomupohjaiset sukset ovat aivan riittävän hyvät tähän käyttöön. Housut ovat tällaiset hieman topatut housut, jotka on nekin ostettu alennusmyynnistä jo toistakymmentä vuotta sitten. Hanskat, yksinkertaiset nahkarukkaset, vallan mainiot tähän käyttöön. Sauvatkaan eivät ole uusinta uutta, puhumattakaan sitten päässäni olevasta lakista, joka minun tapauksessani on tällainen lipallinen lakki, joka suojaa sitten auringonpaisteelta. Tosin tänään siitä ei ole mitään vaaraa, sillä on tammikuu ja olen napapiirin pohjoispuolella ja täällä aurinko ei nouse vielä viikkoon edes horisontin yli. Niin, tämä lakkini on ostettu sekin ties kuinka kauan sitten Helsingin Tennispalatsin alakerrassa aikanaan sijaitsevasta halpatarvikemyymälästä, jonka paikalla lienee nykyään Finkino-elokuvateatterin aula. Ainoastaan takkini edustaa tällaista hieman hienompaa tekniikkaa, ja uskokaa tai älkää hyvät kuulijat, se onkin itse asiassa varusteistani heikoin. Tämä ei ole varsinaisesti Gore-Tex, mutta Gore-Tex-jäljitelmä, näitähän lienee useita, jonka idea on siis se, että on kalvo, joka muka hengittää, mutta sitten toiselta ei päästä sadetta lävitse. Tämä on osoittautunut täydeksi pupuksi. En tiedä missä tätä takkia oikeasti kuuluisi käyttää. Olen koettanut käyttää tätä tunturivaelluksilla, talvisilla hiihtolenkeillä. Aina tämä on tuskaisen kuuma, eikä tämä oikeasti sitten 2 pesun jälkeen enää vettäkään pitänyt, vaikka kallis olikin. Joten tällaisessa tavallisessa hiihdossa kehoitan teitä kaikkia hyvin tarkasti mietiskelemään sitä, minkälaisiin mainoslauseisiin näissä kannattaa luottaa. Ehkä tällainen Gore-Tex-takki hienoine yksityiskohtineen ja typerine tarranauhoineen on omiaan sellaisissa harrastuksissa, joissa ollaan pikemminkin paikallaan eikä liikuta mihinkään. Silloin ei tuo hikoilu eikä vilu pääse yllättämään näin muodon myöskään. Tällaisia harrastuksia voisivat olla esimerkiksi metsästys, jossa joudutaan pitkään aikaan seisomaan passissa. Jossakin tolpan juuressa syksyisessä säässä hirveää odotellen, tai sitten kenties purjehdus voisi olla tällaiselle takille mainio harrastus. Siinähän joudutaan olemaan paljon paikallaan, ja jos on keväisellä tai syksyisellä merellä liikkeellä, niin kenties tällainen Gore-Tex-takki silloin on hyvä
Tai jos tarkoituksena on vain patsastella jossakin valtakunnamme tai valtakuntamme rajojen ulkopuolella olevissa hiihtokeskuksissa, rinnebaarissa, muille kalliita varusteita näyttäen, niin tuohonkin käyttöön kallis Gore-Tex-takki lienee ihan mainio valinta. Muuten tällaisessa tavallisessa hiihtourheilussa ei sen kummempia välineitä tarvita. Olen tänäkin talvena nähnyt lehdissä mainoksia jopa suksien voitelutelineistä. Hyvänen aika, kuka sellaisia loppujen lopuksi tarvitsee. Kyllä näitä sukseja on ennen pystytty voitelemaan ihan tuolin karmillakin. Eri asia tietysti on, jos hiihto on enemmän kuntoiluharrastus kuin retkeilyharrastus. Silloin saattaa nuo hiihtovälineiden valinnassa päteä toisenlaiset kriteerit kuin itselläni. Oma hiihtohistoriani saattaisi tietysti olla hyvin toisenlainenkin, mutta lapsuudessani tapahtui jotain sellaista, joka on johtanut tähän. Ollessani ala-asteen 5. luokalla osallistuin koulun hiihtokilpailuun. Ollen siinä täysin ylivoimainen ennakko-odotuksista huolimatta. Luokkatovarini eivät uskoneet minun pärjäävän tässä lajissa mitenkään, mutta voitin tuolla 5,4 kilometrin lenkillä, joka hiihdettiin Paraistin kaupungin maastossa Tenbyyn asuntoalueen välittömässä läheisyydessä, niin voitin tuolla 5,4 kilometrin matkalla seuraavaksi tullutta hiihtäjää yli 1,5 minuuttia, mikä hiihtourheilua tunteville kertoo aika paljon kyvyistäni silloin. Kävi kuitenkin niin, että samaisena keväänä odotin palkintojenjakotilaisuuden olevan koulun kevätjuhlien yhteydessä, niin kuin tuohon aikaan oli tapana. Odotin innolla sitä, että saisin kuulla nimeni lausuttavan ja voisin marssia tuon juhlasalin päähän aplodien saattelemana ja ottaa vastaan kultaisen mitallin suorituksestani hiihdon saralla. Toisin kuitenkin kävi tuona vuonna. Koulumme rehtori tai mitalien hankinnasta vastaava henkilö oli unohtanut tilata koko mitallit, tai sitten kaupunki oli niin köyhä, että määrärahoja tällaiseen ei myönnetty, ja mitallit jäivät sinä vuonna kokonaan jakamatta, kunnes vasta seuraavana vuonna 6. luokan keväällä siirtyessäni jo yläasteelle kouluun kevätjuhlien jälkeen, todistusten jaon jälkeen koulun pihalla yhtäkkiä rehtori huusi minulle, että odotas vähän, ja lykkäsi kourani mitallin ilman sen kummempia seremonioita. Tämän jälkeen ei hiihto, urheilu eikä mikään muukaan urheilu ole minulle maistunut noin kilpailumielessä, vaan olen keskittynyt tähän retkeilyhiihtoon. Kaiken tämän sanoman jälkeen teidän on, rakkaat kuulijat, aivan turha kirjoitella Kainuun Sanomiin, Lapin Kansaan, Turun Sanomiin, Aamulehteen, Hesariin tai mihinkään muuhunkaan maakunnalliseen lehteen, että selostaja on väärässä puhuessaan hiihdosta. En ole. Perustan tämän kaiken sanomani omakohtaisiin kokemuksiin, jotka omassa subjektiivisuudessaan ovat hyvinkin objektiivisia, sillä ne koskevat itseni lisäksi valtaosaa maamme hiihtäjistä. Näihin päättäväisiin terveisiin päätän tämän selostukseni tällä kertaa.